Voimaan Niko vaan Santtu! Tervetuloa uuden videon pariin ja arvatkaas mitä? Tällä kertaa tehdään jotain aivan järjetöntä. Me ollaan palautta tänne Etelä-Pohjanmaan lakeuksille, eli tänään me ollaan Powerparkissa. Aiotaan tehdä tänään Suomen ennätys. Eli me ollaan 50 kertaa putkeen puuvuoristoradassa. Tossa taustalla näkyy puuvuoristorata. Ihan oikeesti, ei leikisti vaan putkeen. Yhtäjaksoisesti. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Lakeudelle kanssa. Me halutaan jossain vaiheessa kertoa teille enemmän tästä Lakeudelle kampanjasta, mutta mä kerron vielä nopein. Eli Lakeudelle on Etelä-Pohjanmaan perhematkailukampanja. Me oltiin Nikon kanssa 2015 siellä töissä ja silloin me perustettiin meidän Niko ja Santtu -kanava. Eli täällä me ollaan niinku back in business jälleen kerran. Ihanaa tehdä taas yhteistyötä. Kyllä, mutta tää idea oli niin hyvä paperilla, mutta nyt mä alkoi vähän jännittää, että kauhan tossa kestää. Tässä menee todennäköisesti yli 4 tuntia. 4 tuntia putkeen puuvuoristoradassa. Nyt toivotaan, että ei tuu oksennusta. Tois nolointa. Mulla on ihan vaan tämmöisenä varotoimenpiteenä tämmönen muovipussi mukana tuolla, että täällä aurinkorasvaukset käynnissä, koska ihan hirveen nopeasti ei päästä pois. Tuolla on tommonen 28 astetta varmaan tää. Mä oon 4 tuntia putkea tossa, niin mä en halua palaa. Sitten meillä on tämmönen laskuri, eli tällä lasketaan kierrokset, niin ei tuu huijasta. Tästä lähtee 50 kierrosta putkeen puuvuorista rataa. Sit mennään! Mä en muista milloin vaan viimeksi käynyt tässä. Katsotaan, että onko tää niin paha kuin mä muistelen. Ensimmäiset 10 kierrosta pitäisi olla ihan niinku vettä vaan, muuten tää ei tule ikinä onnistumaan. Tässä on vuoristoradassa on siis ensimmäisenä kunnon nousu ja sitten on vaan pelkkää laskettua maaliin asti. Mä kuulin juttu, että tää on voittanut jonkun yhden Euroopan parhaimmista vuoristoradoista palkinnon. Ensimmäinen kierros! Ensimmäinen! Ensimmäinen kierros takana, 49 jäljellä. Kyllä pitää sanoa, että tää oli hurjempi vuoristorata kuin minä muistin. Mulle tuli jo vähän huono olo. Tää on semmonen äly, hoi älä jätä haaste. Pakko sanoa, että en olisi ikinä uskonut, että tällaista tullaan tekemään. Mut kiitos oikein superisti Powerparkille. Saatiin tää mahdollisuus, saadaan tehdä tää turvallisesti. Saatiin tää eturiviä varattuna meille tähän. Meidän ei tarvitse tässä välissä nousta tästä. Tää jotenkin oppia, miten tässä voi rentoutua niin, ja ettei tuu niin hirveetä paniikkaa. Tässä on kyllä onneksi supermukavat nää penkit. Niin ja. Eikä nyt katsellaan vaan maisemia tää kerros. Joo, mä testaan. Mäkin katon vaan sivuun. Tuolla on kesäteatteri, tuolla on Junkkeri. Onneksi ei tehdä Junkkerissa oikeesti tää. Ei, siinä ei pitäisi edes 10 kierrosta. No niin, taas mennään. Laitetaan Santeri Applevatsista treeni päälle, eli me nähdään mikä on Santeri syke tässä vuoristoradan aikana. Koska mä sanoin, että mulla ainakin sydän tykyttää siihen malliin, kun tää on niin jännittävää. Ja tulevaisuuden Niko ja Santtu seikkailee tuolla jossain, joten mennään katsomaan niitä meidinkejä. Joo, me jäädään tänne pyöriin vielä 47 kierrosta, palataan pari kierroksen päästä. Ei kun vaan suuret aamujen osoitukset sinne vuoristorataan. Nyt me ollaan menossa testaamaan Junkkeria, eli paikan hurjinta laitetta. Tämähän on vasta mukavaa, kun tarvii vaan yhden kerran olla siinä. Joo, mä oon käynyt tässä viimeksi joku 5 vuotta sitten. Ja tää on kyllä mun lempilaite koko Suomessa, en malta oottaa. Sen vaan muista, että tää kiihtyy 1,9 sekuntissa 0-100. Se on kovempaa kuin Tesla. Äijät, ihan hyvää. Anna-Sofi, onks viimeisiä sanoja? Minä en näytä tälle vihreitä valoa. Mä oon huijattu, se on tietysti, että tää on ihan lälly, mutta nyt on kyllä näytä. Hui vaa! Noi vuorisen rata on kyllä lällytä. Sitä! Oksettaa ja kohdistuu ja pihalle. 5. kierros! Nyt me ollaan tämmösiä vlogaajia! Nyt me voidaan vaihdaa kuvakulmaa, vaikka varaa! Paljon syke? 84. Mulla on syke noussut. Mulla on kyllä enemmän. Mulla on yli 100. Mä oon ihan tyytyväinen, että pojat valitsi tämmösen suht easy laitteen, koska siis täällä Powerparkissa olisi kaikki ihan hulluja laitteita. Tää meidän puuvuoristorata, niin tää on ihan sellainen niinku mahdollinen. Just pystytään meneen se 50 kertaa. Mr. Beast on tehnyt tämmösen videon kanssa, missä sen monta kierrosta vuoristoradassa. Mut musta jotenkin tuntuu, että sillä ei ollut läheskään niin paha vuoristorata. Tunti on mennyt aikaa ja 10. kierros on lähtemässä. Mä äsken sanoin Nikolle, että mennäänkö sittenkin vaan 100 kierrosta, mutta eihän me keritä. Ei keritä. Tässä menee niin kauan kuitenkin. Kyllä mä sanoin, että tää 50kin on aikamoinen suoritus. Et 10 kertaa, en ole ikinä ollut näin montaa kertaa putken. Joo. Tää on nyt vlogauskierros. 10 kierroksen kunniaksi. Eli nyt esitellään tää meidän kotikenttä, eli meidän vuoristorata. Tervetuloa reittiin. Nyt päästään juuri Ylämäen päälle ja seuraavaksi onkin
vaihe, eli hullu alamäki, ja sitä lähdetään nyt hakemaan sitä. No seuraavaksi lähtee alamäkeen! Vapautti kiinni, hirveä osa! Oikealle käännös, vedetään oikea mutka, ja pienen ylämäen kautta mennään taas alamäkeen, ja alamäki kaartaa loivasti vasemmalle, ja sit mennään suoraan pari mutkan kautta, ja oikealle kaara taas! Sit lähdetäänkin taas alas, ja ylös taas yhtä vuoritarataa kirjaimellisesti! Oikealle ja pomppuja vasemmalle kaarta! Ja nyt tulee hankka vaihe, nyt lähdetään semmoja pikku pomppuja tässä vaiheessa. Eli nyt se pompitaan. Ja sitten kaadetaan taas oikealle ja sitten kaadetaan taas vasemmalle. Ja sit mennään lujaa ja nyt ollaan sillan alla ja... Ja sitten ollaan perillä. Siinä puolitoista minuuttia se on per kierros. Niin, siinä oli teille Antero Mertaranta tässä selostus. Miltä kuulosti? Nyt lähtee kierros 11 ja me saatiin tämmönen yksityiskierros. Me mennään ihan yksin tää kierros. Niin nyt voidaan karjua niin kovaa kuin ikinä kurkusta lähtee. Mitä sä on tuntunut tässä vieressä katella, kun me on menty 12 kierrosta? Ja... Vähän tylsää, tekis mieli itekin mennä vähän kiertelemaan. Anna Sofialle, annetaan tämän jälkeen tämä meidän kamera, niin se voi mennä kuvailemaan muita laitteita. Joo, me jäädään tänne sillä aikaa. Ja Anna Sofista tulee meidän virallinen Powerparkin laitetestaaja. No niin, Anna Sofia. No, Anna Sofia, miltä tuntuu? Tää on jotenkin hurjempi kuin se aikaisempi, missä mä olin. Mä lähdin nyt hakeen poille vähän vettä. Mä katson, jos mä uskallan käydä jossain muissa laitteissa, jos täällä olisi sellaisia suht helppoja laitteita. Tadaa! Kattokaa, löysin tällaisen. Tää lähti liikkeelle. Apua. Ai! Moi! Pidän tästä kiinni, niin ehkä mä en tipu täältä. Mä spottaan täällä Nikoa ja sattuu. Mä päätin jo seuraavan laitteen. Seuraavaksi mä meen tohon. Ei kun mitä hittoa, en kyllä mene. Toi pyöri ihan hirveesti. Mä meen seuraavaksi testaan tällaisen hurimuksen. Ja nyt lähdetään hakemaan Nikolle ja Santulle sitä vettä ja mennään katsoa, mikä niitten tilanne. Puoli väli 25 kierros. Uskomatonta. Ei edes ihan hirveempaa. Aika on mennyt melkein 3 tuntia. Siis ihan kuin olisi ajanut Tampereelle Helsinkiin. Kyllä tää on paljon mukavampaa on kuin Pajamajassa yötä oleminen. Tää tee kierros 28. Yli puolen väli ollaan jo. Vähän mulla alkaa jo väsyttämään. Tähän voisi ehkä nukahtaa, niin sit kun herään, niin on 50 kierrosta mennyt. No Anna Sofia voisi tulla kohta vähän lisää Pepsi Maxia. Alkaa jo tuntumaan. Kyllä. Kyllä tää on taas haaste kerrakseen. Nyt ollaan menty 30 kierrosta. 20 kierrosta vielä jälleen. Miettikää, siis 20 kierrostakin ihan se hullusti. Se kuulostaa niin helvolta, mutta... Tänne tämmössä horrostilasta tällä hetkellä. Mä en oikein enää edes tajua tästä pyörimistä yhtään niin, mitään. Mä vaan menen sille. Ja mä vähän hiljainen. Mä vaan... Tää on vähän niinku pitkä automa. Niin. Voisi tehdä tavoin tähän nukahtaa. Näin saa Nikon ja Santu hiljaa. Joo, pistetään vähän 30 kierrosta alle pyörimään. Ekat 20 kierrosta oli vähän kirjoittu ja huudettua, niin nyt mulla alkaa kurkussa vähän tuntumaan, ettei kohta lähtee ääni varmaan. Joo, että tässä me jatketaan taas pyörimistä ja tulevaisuuden Niko ja Santu Anna Sofi saa taas tehdä juttujansa, että onnittelut heille. Tervehdys aamuja Niko ja Santu laitteeseen, mutta nyt me halutaan kertoa teille, mikä on Lakeudelle. Eli vuonna 2015 tuli semmoinen kesätyö, missä haettiin 2 kesäreporteria tekemään videoita Pohjanmaalle, tarkalleen Etelä-Pohjanmaalle. Ja mä ja Niko kahdestaan päätettiin, että haetaanko tonne. Me tehtiin hakuvideo, tehtiin hullu hakuvideo ja päästiin teihin. Silloin 2015 me muutettiin yhdessä tänne Etelä-Pohjanmaalle ja koko kesä kierreltiin näitä kaikkia matkailukohteita. Muun muassa oli täällä Powerparkissa, Ähtärin eläinpuistossa, kaikissa näissä, missä tässäkin kampanjassa tulee olemaan. Ja sinä kesänä, kun me muutettiin tänne Etelä-Pohjanmaalle, päätettiin silloin perustaa tää Niko ja Santtu kanava. Eli ilman Lakeudelle hommaa ei olisi varmaan ikinä perustettu Niko ja Santtu kanavaa. Niinpä. Ja nyt Lakeudelle laittoi meille uudestaan viesti, että moi pojat, mites menee, että haluatteko tulla uudestaan Lakeukselle, niin todellakin, niin täällä nyt ollaan. Uhuu, nyt tultiin boosteriin. Tästä voisi editoida laittaa rollit-klippiin, kun me oltiin tässä juissikesänä. Lakeudelle kesällä 2015. Joo. Minä en tuohon boosteriin mene. Johonkin täytyy vetää raja. Tää on litlaite. Nyt katsotaan, miten tää menee vielä. Taitaa tässäkin olla 5 vuotta, milloin mä viimeksi tässä käynyt. Mä muistan pienenä, tää oli ainoa Suomen laite, mihin mä en uskaltanut mennä. Siellä ne pojat pyörii ja pyörii. Onneksi mä nyt tohon. Kierros 37. Nyt alkaa jo vähän konahtamaan kyllä.
en mulla alkaa olla jo paha olla. Alkaa nälkäkin olemaan, kun ei oo syöt oikein. Anna-Sofihan vois tuoda meille ruokaa, mutta ei tässä samalla uskalla syödä, kun sit saattaa lentää laatta. Niin nyt me joudutaan nää viimeiset 13 kierrosta vaan kärsimään. Jep, kyllähän tää nyt läpi päästään, se on jo aika varmaa, mutta on nähdä mille fiiliksi. No niin, nyt näette Gona-kierroksen. Joo. Aika on mennyt yli 3 tuntia. Eli 13 kierrosta vielä. Kyllä tää nyt loppuun asti menee, mutta ei sanotaan, ei enää hyvältä tunnu. Loppuun asti mennään, mutta ei mennä onneksi. Täysin nyt vaan luovut tästä. Miettiin vuoristorataa 37 kierrosta. Joo, siellä hului lippeet. 37 kierrosta vuoristorataa haastattelua. No, mennään eteenpäin. Koilla on menossa 40. kierros, eli enää 10 jäljellä. Kohta katsotaan, kun pojat tulee tuolta, millä fiiliksillä ne on tästä. Santeri on ihan kuollut. Se on nukahtanut, ei tunnu vauhti enää missään. Me nukahdettiin. Ai te nukahditte? Joo. Aina kun tää kierros on loppuun, niin tässä kestää joku 3 minuuttia tyyliä ennen kuin alkaa seuraava kierros. Niin mä haluaisin nää loput kierrokset vaan, että pitää silleen putkeen. Jep. Mitään taukoa, jep. Helppo. Koska vaan kärsiä, kun tää yksi kierros kestää ajollisesti joku 1,5 minsaa. Niin jos tää vaan vois vetää putkeen, niin urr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 
kestää joku 2 minuuttia, niin huh, heijakkaan. Se on ehkä myös se avain, mikä on pelastanut meitä. Joo, tässä niinku kerkee vähän huilia. Joo, ei muuten tuoksennusta, kun aina välillä vaan tuohon olla. Mennään taas! Kierros 49. 2 kierrosta enää ja nyt meillä on Annas vielä mukana täällä tokavikalla kierroksella. Kerta toisensa jälkeen jännittää enemmän. Nyt mun kädet oikein tärisee. Joo, vähän vissiin tässä nälkä alkaa tulee, kun melkein 4 tuntia ollaan pyöritty tässä. Tää oli silleen niinku aika helppo haaste, mut silleen kyllä tää oli aika hankala haaste. Eli jos tää video saa 25 000 tykkäystä, me tehdään jossain huvipuisto laitteessa 100 kierrosta putkeen. Ja kommentoikaa mikä laite. Joo. No niin, anna Savia, mitä tuntuu? Ihan hyvältä vielä! Noniin! Se oli toiseksi viimeinen kerta. Nyt kyllä alkaa tuntua mahassa ja päässä kaikkialla. Kohta tulee varmaan auringon pissas. Mulla on aika kova pissa, että päästä pissaa. Joo, mullakin. Tähän väliin tosi tärkeä ja iloinen yllätys teille. Tosissaan tää meidän Lakeurille-sarja on 5-osainen. Eli meiltä tulee nyt putkeen 5 videota, eli tämän lisäksi tulee vielä 4 videota joka päivä. Joka päivä 3:00. Eli tämän lisäksi me mennään vielä Ähtärin eläinpuistoon, Tuurin kyläkauppaan, Seinäjoen Ideaparkkiin ja Härmän kylpylään. Joten joka päivä tästä eteenpäin tulee video. Ja sitten, mikä on kierroksen pariin? Jää hyväksi kierrosta. Nyt laitetaan surullista musiikkia tähän ja kaikkeen. Nyt lähtee. Mennään! Viimeinen kerta! No niin! Me tehtiin se! Oli siinä! 50 kertaa! No nyt on semmonen hype-fiilis. Nyt ei tunnu edes paha. Ei edes paha. Olisi mennä vielä pari kertaa. Niin. No. En varmasti mene. En mene. Nyt äkkiä mulla on hirveä vessa. Ollaan oltu tässä 50 kertaa putkeen. Miten tää? Tää on kyllä huippaa. Tää heiluu tää maa. Mä oon ihan loppu. Musta tuntuu mä siinä laivassa. Keikkuuks tää puu vai mun pää? Siis tuntuu sille, että nyt on tasapaino eli niin sekasin. Mä sanoin, että tähän ei kyllä ihan moni olisi pystynyt. Heikommalta olisi tullut aikamanet oksennukset. Olisi tullut puklu. Me selvittiin ilman yhtään oksennusta kunnialla, koska me ollaan hulivilipoikia. Nyt äkkiä on pois täällä. Tultiin harrastamaan kartinkia. Kyllä mentiin lujaa. Me tultiin pelaamaan minigolfia. Mä miettin, että pitäisikö mun aloittaa golfaamaan, niin täällä minigolfilla se selviää. Mä oon kuullut, että puttaus on hankalinta golfia. No niin, vetää se vaan hole in one. Eli par 2. Tosta pitäis saada tonne. Tää oikein kautta asennon. Aika hyvä. No niin, Santeri. Ämää sitä balloa, boy. No niin, Santeri. Par 2. Meneekö 2:n sisään? Ei mene. Siin meni hiekkaesteeseen. Bunkeri. Korotapa bunkerista. Kolmas. Ei mene millään.
No niin, plus joo. 2. Pakko saada heti vähän apetta tänne maahalaukkuun. Vuoristorata poko loko! Keskellä tsankkeriin. You make me on poko loko. No niin, mennään syömään sinne ja kerrotaan sitten lisää. Heippa. Johan alkoi helpottaa tällainen meksikolainen buffetti, mutta tää oli tämmönen video. Kiva, että tykkäsitte. Toivottavasti tykkäsit. Tykätkää videosta, kommentoikaa alle. Eli mikä on teidän lempi huvipuistolaite? Kommentoikaa se alle. Mun lempari on toi tsankkeri. Ja muistakaa, että meitä nyt tulee seuraavan 4 päivän ajan joka päivä video, joten katsokaa kaikki videot. Kello 15. Kyllä. Lisätietoa powerparkista lakerulle.fi ja nähdään huomenna taas. Heippa! No niin, heippa!